Moi, mä oon Kai Lindström, Kimin kartanlukija. Käydään vähän ralliviikkoa läpi, mitä me siellä rallin aikana tehdään. Yleensä kilpailupaikalle saavutaan sunnuntaina, maanantaina viimeistään, koska tiistai-aamuna sitten aikaisin alkaa jo työtä. Tiistai keskiviikko on meillä reittiin tutustumista, eli niin sanottu reki, jossa käydään noin pätkät läpi. Nuottipäivät on pitkiä, tullaan illalla 6-7 aikaan takaisin hotellille. Työ ei valitettavasti vielä silloin lopu, eli sitten mä kirjoittelen muutaman tunnin puhtaaksi niitä nuotteja, koska autossa kun sä kirjoitat, niin se käsiala ei välttämättä ole sen näköistä, että siitä kovassa vauhdissa saa selvää. Sen jälkeen sitten vielä Kimin kanssa katsotaan videolta se pätkä läpi ja tarkistetaan, että se nuotti varmasti on ok, jotta sillä voi viikonloppuna sitten kovaa ajaa. Torstaipäivä on niin sanottu shakedown-päivä. Eli joka kilpailuun meidän auto rakennetaan niin sanotusti uudelleen, eli sinne vaihdetaan uudet osat, uudet iskuvaimennukset. Ja sitten tämä shakedown on sitä varten, että siinä testataan, että se auto toimii. Se on rebuildauksen jäljiltä täysin kunnossa. Sekä sen lisäksi sitten kokeillaan muutamia erilaisia säätöjä varautuen sadekeliin ja kun nähdään missä kunnossa ne tiet sen nuotitusjakson aikana on ollut, niin kokeillaan sitten vähän jäykempää jousitusta tai pehmeämpää vaihtoehtoa, riippuen minkälainen se pito sillä pätkillä on. Sen lisäksi torstaina on sitten yleensä lehdistötilaisuudet ja illalla sitten vielä Ceremonial Start tai Super Special, joka on rallin avaava erikoiskoe. Eli järjestäjä on kutsunut sinne VIP-vieraita ja ajetaan lähtölavan yli ja vilkutellaan ihmisille ja meillä on tosi mukava. No sitten kilpailu varsinaisesti alkaa perjantai-aamuna. Hyvinkin aikaisia aamulähtöjä on, muutamissa ralleissa lähdetään jopa 5 aikaa aamulla sieltä huoltoparkista ja pätkille sitten saavutaan 7-8 aamulla. Päivät on pitkiä, ajetaan 6-8 erikoiskoetta per päivä ja aina välissä tullaan huoltoparkkiin, jossa autoa saadaan määrätty aika huoltaa. 30 minuuttia on maksimiaika, mikä tiimillä on sitä huoltaa, ja sitten takaisin pätkille. Illalla ollaan hotellilla paikasta riippuen ilta 9, ilta 11 välillä ja me ajetaan 3 päivää, pitkiä päiviä, eli se on semmoinen aika fyysisestikin vaativa kilpailutapahtuma. Sunnuntaina iltapäivällä ralli loppuu ja sen jälkeen ukot on yleensä sen verran väsyneitä, että jos vaan päästään samana päivänä kotiin, niin sieltä kilpailupaikalta sunnuntaina jo lähdetään viimeistään maanantaina. Eli tämä meidän kilpailuviikko on aika intensiivinen ohjelma koko ajan, eli siellä ei ole sitten aikaa museoissa paljon kierrellä. Ja sen jälkeen kotia ja lepoa ja treeniä ja valmistautuminen alkaa jo seuraavaan kilpailuun.